No niin. 8 päivää enää jäljellä oikeastaan tuohon itse H-hetkeen ja kiirettä tuntuu olevan totani. Sillä näkyy, niin ei hirveästi enää oikein kerkeä istuskella alas ja kirjoitella blogia niin kuin ajatuksen kanssa, että lähinnä siitä tulee vaan sitten sellainen rävellys. Tai suhteellisen lyhyt ainakin, jos ei muuta. Niin melkein tulee helpompana meikäläistä kohtaa silleen päivitellä vähän tuntoja näistä loppuajasta, että minkälaista tää nyt on sitten tän kisan odottelu ja jännääminen tälle videovälityksen. Eilen tossa vähän kokeilin, että kuinka kroppa ottaa vastaan painoa sitten siinä, tavallaan sitten kun rupetaan tankkaamaan sen painon pudotuksen jälkeen. Se itse painon pudotus, mä luulen, että se tulee olemaan sellainen 4-5 kiloa. Toivottavasti ei enempää. Ja se on aika sellainen simppeli homma, ja mä uskon, että siinä hirveästi tarvitsee vaivaa. Tai no vaivaa, mutta että se on tehty jo niin monta kertaa, että mä suurin piirtein tiedän, miten se homma pitää tehdä. Eli suoli otetaan tyhjäksi niin brutaalilta kuin se kuulostaakin. Niin. Ja sit loput nesteistä. Nesteistä mahdollisimman vähän, koska mä en ole mikään mestari tankkaaja. Niin se on aina sitten vaan pois siitä varmasta olosta ja siitä sellaisesta lihaspaineesta. Tää, että mä nyt kuvailen tästä tälleen niin kuin autossa samalla kun ajelen, niin tää on vähän niinku ainut sellainen hetki tästä päivästä taas, mikä tuntuu, että olisi aikaa tehdä tällainenkin homma, kun mä oon itse asiassa varaosahakureissulla tässä näin ja duunissa, kuten näkyy. Ja eli kuten olette jo varmaan lukenut blogiin, niin huomasitte, että meikänällä lähti muuttamaan sitten tätä koko systeemiä ja epävarmuushan se loistaa, eli ei ole tuntuma sellainen, että se 240 olisi niin kuin 100% varma, vaikka olisi mitä tehnyt, mutta ei ole vaan olo sellainen, että se sieltä tulisi. Mutta se ei kai sille oikeastaan mitään voi. Se vaan on niin kuin näin, että siellä on niin hurji ukkoja vastassa, että se mihin mä niin kuin tähtään ja teen duunia siihen 240, niin se ei välttämättä riitä edes niin kuin suoraan sanottuna siihen palkitosijoillekaan. Tai jos riittää, niin sitten siihen kolmanteen, missä jo ollaan kerran käyty. Sen takia tässä nyt sitten vähän niin kuin yritin lähteä taikomaan tässä loppuajassa nyt jotain sellaista ekstraa tuonne ojentajiin lähinnä ja suoraan sanottuna kyllä vastaanottaa. Että ne ottaa kyllä aika hyvin vastaan nyt voimahankintaa, mitä tässä nyt yritettiin tehdä. Tänään olisi tarkoitus lähteä sit ottaa vielä yksi treeni, mikä olisi 220-230. Se on aloitusrauta siellä sitten Vegasissa, niin tänään kävisin ottamassa sen vielä pois. Voin sanoa, että sellainen aivan järjetön jännittäminen on niin kuin ollut kyllä tässä päällä. Ja välillä tuntuu, että se sellainen usko itteensäkin on koetuksella. Kun se, että omasta mielestään on tehnyt asiat niin hyvin kuin mahdollista, että ei niin kuin oikeastaan pystyisi paremmin tehdä. Ja siltikin vaan tuntuu siltä, että ei vaan voimat riitä, että ei kehity sitä tahtia, mitä pitäisi. On mahtava kuulla kuitenkin, että porukka on mukana ja tsemppaamassa. Että itse asiassa yksi hyvä kaveri tuosta salilta, tuosta Kirkkonummen liikuntakeskuksesta, niin se pisti mulle ihan viestiä, että hän on ottanut ihan asiakseen tästä loppuviikon ajan, niin
tsempata meikäläistä mahdollisimman hyvin, eli sieltä tulee viesti kerran päivässä, että Allan Jokinen, uusi maailman mestari, mistä kuulaas tää tällainen asia. No niin isoja asioita, ei sitä osaa edes niinku ajatellakaan, että miltä se tuntuisi. Siis ajatelkaa itse, minkälaista olisi seistä siellä podiumilla. Finlandia soi, sulla on Suomen lippu siinä harteilla ja oho, karvat nousee pystyyn. Se on... Vitsi, mä ruven melkein herkistelemään tässä. Niin se on kyllä jotain sellaista, mitä sitä toivoisi ja haluaisi enemmän kuin tällä hetkellä mitään muuta. Se, että se ei ole vaan, että sinne mennään ja se otetaan. Siellä joutuu tappeleen niin kuin jo edes, että päästään podiumille, saatika sitten korkeimmalle pallille. Siitä tarvitaan jo niinku, no se on Vegasi, siellä tarvitaan vähän onneekin sitten mukaan, että tuskoa saatatte mitään, en tuu antaa kellekään ilmatteeksi. Meikäläinen punnertaa niinku sielunsa kyllyydestä ja käytän joka ikisen teidän tsempin mukana tähän hommaan. Ei tästä oikeastaan muuta, että nämä loppuviikon päivitykset on varmasti tällaisia yhtä sekavia kuin tääkin tässä. Ja videona suurin osa ainakin tulee. Toki mä näpyttelen jonkun verran tosta iltaisella koneella, jos ehdin ja näin poispäin, niin olkaahan mukana.